Ja. Terve, se on Amppu Rulaa kerhohuoneessa. Kameran takana meillä on... Flatsing. Minä olen. Arvo vähän huonolla tuulella, se on mennyt peli vähän huonosti. Mikä oli, mitkä sä sanoit niitä? Mitä? Mikä peli se oli? Legion of Champions? Oli, mä oon hävinnyt 5 promomatsia. Niin 5 promomatsia. Mutta mä nyt esittelen nopeasti tämän kerhohuoneen. Täällä Arvikasolla on kuvailtu. Täällä on tullut sohvia lisää. Sitä pystyy lukemaan takuolilehtiä. Täällä on kirjoja, joita kukaan ei lue. Kirjoja, joita kukaan ei lue. Mutta on täällä ihan oikeasti Stephen Kingia ja Ossa Larssonia. Täällä on muuten ihan venäjänkielisiä. Kirillä sillä kirjaimilla. Se on muuten mummokirja. Mutta se ei ole se pointti, vaan täällä näin niin... Meitsi aina fanchatissa. Ja kysymys oli se, että... Aina nyt vilkuttele sitä. Että haluatteko te palaa pitämään timechattia? Jahan kysymyksiä ja kommentteihin, että alanko mä vetämään timechattia. Mä oon nyt vierailu Harmaakorvan timechatissa ja sitten nyt viime aikoina tuon DJ Klasun. Vähän pienimuotoisempi, josta me päästään tähän aiheeseen. Surströmming. Kiitos sulle DJ Klasu, tosiaan että sä en olla vieraana. Hyviä. Ruoka haluaa, kirjoitetaan aikana tähän. Eikä DJ Spinny sai heti. Niin kuka? Mä menin aina DJ Spinny ja Klasu sekaisin. DJ Spinny on yksi lapsuuden kaveri, tai Aaronin lapsuuden kaveri, johon mä sit jossain vaiheessa otan haastatella, jos se suostuu antamaan. Nyt kirjoitetaan ensimmäinen kerta, kun mä lähetän jollekin. Mitä? Moi. DJ Klasu. Tässä lupaamani hapan silakka. Jos pystyt avaamaan ja syömään. Kuka muu ei onnistu syömään noita kuin sinä? Mä just lähdenkin. Mä kyllä jossain vaiheessa nyt ei ole ihan hirveihin kuin enää tuota avarat. On kolme kertaa käsittää. Jos pystyt avaamaan ja syömään oksentamatta, olet äijä. Tekeekö tää DJ Klasun musiikki? Tekee. Se on itse asiassa radio-ohjelma. Tulen... Nyt tulee sit lupaus. Jossain... vaiheessa Lappeen rantaan aika näyttää milloin. Noin. Ja heitän tämän tänne mukaan. Mä laitan tuon DJ Klasun, koska mä luulen, että mä menen lauantaina sinne. Ennen aloitan sitä omaa, koska mä en ole ihan varmaa vaikka omaa lihaa tietä. Se kävi semmonen tuuri, että mun ei tarvitse panna sitä postiin, vaan hyökaveri. Asu työkaveri asuu Lappeenrannassa kotoisin, niin se vietän. Mutta kommentteihin, jos te haluatte, että meitsi aikaa kanssa vetämään Tiny Chattia, tuleeko sinne ees ketään. Mutta todennäköisesti lauantaina näette mut DJ Klasun. Vai jos sä olet lauantaina, nyt sulla joudut olemaan. Perjantaina en pysty olemaan, mutta lauantaina pystyn olemaan. Mihin aikaan? Siitä ilmoitetaan. Okay. Moi.